No niin, tervetuloa seuraamaan tätä lähetystä Extra Uutisiin. Mä olen täällä Jaana Kavoniuksen nälkä, miksiköhän tätä sanoisi, asuntovaunulla. Ja tää on täällä Helsingin kauppatorilla ja tässä on kysyn Jaana Kavoniukselta nyt, että miksi olet täällä nyt nälkälakossa? Pääteema on tämä nykyisen virkamafiaverkoston lopettaminen ja sananvapauden palauttaminen Suomeen, eli näiden nykyisten Sauli Niinistön johdolla toteutettavien sananvapausvainojen lopettaminen. Eli Sauli Niinistöhän on keskisuomalainen lehdessä usuttanut ihmisiä, näitä sen itse nimittämiä tuomareita leipomaan kaikille toisinajattelijoille tekaistuja näitä sananvapaustuomioita lisää peloteterrorina. Ja mä oon kerännyt 90-luvulta lähtien myös todisteita virkamafiaverkoston toteuttamista törkeistä rikoksista. Laki ei ole tässä maassa enää ollut 30 vuoteen sama kaikille. Me ollaan esitetty, kun aloitettiin tämä nälkälakko, Sauli Niinistölle virallisesti tasavallan presidentin kansliaan lähetetyllä kirjeellä, että sieltä tulee virkamies meille tänne neuvottelemaan nälkälakkoautoon. Ja meillä on dokumentit siitä, että Sauli Niinistö on johtanut 90-luvulta lähtien valtiopetosrikollisuudeksi säädettyä toimintaa, Suomen itsemääräämisoikeuden vaarantamista. Sitä toteuttaa Saulin tässä koplassa tällä hetkellä oikeuskansleri Tuomas Pöysti. Kaikki ylimmän poliisijohdon nämä toimijat, joita käskyttää Maria Ohisalo, oikeusministeri Anna-Maja Henriksson, pääministeri Sanna Marin ja Tytti Tuppurainen päätekijöinä. Ja Lohjan ja Länsi-Uudenmaan Lounais-Suomen poliiseista kymmenet poliisit, kymmenet ja sadat tuomarit kuuluu tähän verkostoon. Helsingin käräjäoikeuden laamanni Tuomas Nurmi ja ylipäätänsä nämä laamanit useissa käräjäoikeuksissa johtaa varjovalmistelutoimintaa, missä ihmisiä velkuutetaan kosto-operaationa. Tämä verkosto toteuttaa myös murhia. Mun lapsen päälle, kahden lapsen päälle yritettiin ajaa tappamistarkoituksessa ja mun 8 henkisestä perheestä 4 on joutunut murhayritysten kohteeksi, eli 3 lasta ja minä. Ja sitten meidät on kostona velkuutettu 340 000 eurolla, vaikka me ollaan rikosten uhreja. Meidät on velkuutettu maksamaan prosessipetosrikollisuudesta ja salassapitorikollisuudesta virkamiehille tämän koplan avulla. Ja samoin tämä tekojesus Juha Ruohonen ja kaikki tämän tyyppiset toimijat Lähi-Tapiolassa, ylin johto kuuluu tähän verkostoon. Ja nyt on aika, että tämä lopetetaan. Ja sitten tämä sensuuri, mikä pohjoiskorealainen sensuuri tässä maassa vallitsee, minkä avulla ja Hesarin toimittajien avulla, valtamedistöjen avulla, tätä rikollista verkostoa on pystynyt pyörittämään 30 vuotta. Se koko yhtälö kumotaan. Se on kuin villapaita, mistä mä otan sieltä alahelmasta narusta kiinni ja vedän, että ne on alastomana mun totuuden edessä. Ja mä oon esiintynyt prinsessa Leijana. Mulla on toi valomiakka ja sillä mä puhkasen väkisin reijän ja isona sitä reikää, että totuuden valo tulee tähän pimeyteen ja taistelen kaikkien niiden uhrien puolesta. Tuon rohkeasti kasvot niille kärsiville uhreille. Kerron, miksi Suomi johtaa itsemurhatilastoja samaan aikaan, kun valehdellaan, että tämä olisi maailman onnellisin kansa. Eli koko tämä systeemi perustuu valehteluun ja jo se, että me ollaan täällä 6 päivää, tämä on 6. päivä, että meidän miekkarista, missä oli 1500 ihmistä, ei uutisoinut valtamedia, se on tahallista toimintaa. Ne käskyt tulee ylhäältä, ihan Sauli Niinistöstä alaspäin. Ja samaan aikaan me ollaan oltu täällä, me juosti jopa toimittajia kiinni, kun ennen toimittajat juoksi uutisten perässä, niin mä juoksin nyt uutisena toimittajien perässä. Ne silti pelästyi, että Herran Jumala, sentään pitäisi uutisoida oikeita uutisointia. Ja tämä osoittaa, todistaa täydellisesti sen, mistä mä kirjoitan virkamafian sivulla. Ja sen, että Suomessa on pohjoiskorealainen sensuuri. Tilanne on tässä suhteessa, Suomi ei ole oikeusvaltio, tilanne on pahempi kuin Venezuelassa ja Kambodsassa yhteensä. Joo, ja sen verran mä haluan niin kuin sanoa ja yksinkertaistaa tätä hommaa, eli jos ihmiset, niin kuin, tuossa tulee niin paljon tekstiä aina Jaanalta, eli virkamafian uhrien takia me haetaan demokratiaa, oikeusturvaa koko Suomelle. Sananvapaus takaisin. Joo, sananvapaus, se on niin kuin numero 1 kanssa. Ja hän oli Sanna, joka sanoi tämän, ja sinä olit siellä tämmöisenä juontajana siellä eduskuntatalon edessä silloin. Kyllä. Joo, ja kiitos. Joo. No, Jaanalta vielä kysymys, että minkälainen olo nyt on? Onko tämä 6. päivä nyt?
kuudes päivä jo on tässä niin kuin käynnistynyt ilman ruokaa. Me ei siis syödä mitään, me juodaan. Meillä on vissyä eri makuisia, sitten meillä on elektrolyyttijuomaa, jotta ei aivot tuhoudu, kun se on mun tärkein, että mä kuitenkin että tämän ideana ei ole niin kuin auttaa virkamafia toteuttamaan sitä, mitä ennenkin toteuttaa. Et me pyritään sinnittelemään silleen, että me näytetään tällä esimerkillä, että tämä ei ole mikään helppo keikka, että me kärsitään täällä oikeasti, mutta että me juodaan siis noita juomia, juodaan porkkana mehua. Mutta ei syödä mitään, ei ole syöty mitään. Tämä on kuudes päivä ja olo on tällä hetkellä kohtalainen. Mulla heittelehtii kyllä verenpaineet sinne tänne ja mä joudun väliin ottaa seinästä tukea, että mulla on tommosia niin kuin uippaus ja suonet on katkenut toisen jalan varpaista. Ja sitten on ollut tommosia, mutta tänäänkin on kohtalainen olo tällä hetkellä, että vielä pystytään. Sen on huomattu, että ei oikein jaksa kirjallista tekstiä tuottaa tässä tilanteessa, mutta että toistaiseksi niin kuin puhe sujuu ja jopa laulaminen lauluin eilen. Ja sitten me ollaan saatu apuja paljon. Et ihan sydämellinen kiitos ihanille näille jokaisille Suomen pelastajille, meidän Suomen kansalaisille, mitkä on täällä käyneet. Me ollaan saatu tänne, ihmiset on tullut laulamaan meille Maan korvessa kulkevi Lapsosen tie ihanalle Annulle. Me ollaan saatu kukkia, me ollaan saatu ihminen, joka vei meidät suihkuun, tulee tänäkin hakemaan, toista kertaa päästään nyt suihkuun. Ollaan saatu ihanat tämmöiset todella laadukkaasti käsin valmistettu Suomessa niin kuin maatuottajat. Peitet, saatiin tänäkin täkit, kun eilen ilmoitettiin, että meillä on kylmä, kun meillä hajosi tuo lämmitys. Ja sitten tärkeää on se, että tässä valtavassa sensuurissa, missä valtamedia tahallaan uutisoi, eli tämä on ensimmäistä kertaa Suomen historiassa, kun presidentti ehdokkaaksi ilmoittautunut juristi on keskellä Hesaa kauppatorilla kuudetta päivää nälkälakossa. Ja te voitte huomata, miten hälyttävää on tämä pohjoiskorealainen tilanne. Että sä tuut tänne uutisoimaan, mutta yksikään valtamedian edustaja ei edes niinku jahdattuna tuu tekee sitä uutista uutisesta. Eli vaikka uutinen jahtaa sitä toimittajaa. Ja sitten meillä on se puhe, minkä pidin englanniksi, niin on tärkeää saada tästä Ambolandiasta nyt oikea kuva ulkomaailmaan. Eli jo 30 vuotta on ollut tilanne, jossa Sauli Niinistö, Anna-Maja Henriksson, Tuppurainen, Marin käy ihan härskisti valehtelemassa tätä maatamme oikeusvaltioksi, vaikka se tilanne on ihmisoikeussopimuksen 6 artiklan vastainen ollut jo pitkään. Meillä ei ole puolueetonta oikeuslaitosta, ei ole puolueetonta syyttäjä- ja poliisilaitosta. Ne muodostaa ison järjestäytyneen rikollisverkoston, jota on peitellyt Hesarin avustuksella kaikki niin kuin, kauan aikaa. Ja nyt on se asia, mikä on saatu jo aikaan tällä, että ihmiset on aktivoituneet, ihmiset levittää tätä tietoa, ei Neuvostoliitossakaan siinä valtavassa sensuurissa ihmiset lopettanut, vaan ne keksi, ihminen on älykäs, se keksi luovalla tavalla uusia tapoja viestiä vaikka salakohdella tai millä vaan. Joo. Ja tämä on saatu aikaan ja myös ihmisten herääminen, että moni puhuu nyt ääneen, että kattokaa mikä sensuuri tässä maassa on, että kaikkea mahdollista oikea tietoa salataan. Nyt meillä on jo ruotsiksi saatu käännettyä se mun englanninkielinen puhe, sitä levittää ihmiset meidän puolesta, että meidän ei tarvitse jaksaa kaikkea itse. Tämä on valtavaa hienoa apua. Ja meillä on käännetty, tullaan kääntämään norjaksi ja tanskaksi tämä mun englanninkielinen noin 7-sivuinen puhe. Ja joka tuutista menemään ihan kaikkialla, kaikissa kanavissa. Lähettäkää ihmisille, kavereille ne yksityisviesteinä Facebookissa. Ja kaupan ilmoitustaululle voi laittaa. Vaikka paperina jakaa sitä mihin tahansa ilmoitustaululle. Mähän en pysty siis tällä hetkellä itse kommentoimaan mun omalla Facebook-sivulla, että Facebook laittoi mulle bännin, jotta mä en pystynyt normaali tavalla mainostamaan mun miekkaria, mutta silti saatiin siis hieno miekkari, 1500 ihmistä täydellisen sensuurin vallitsemassa tiedotustilanteessa. Ja mä en pysty mun omaa nälkälakkoakaan kommentoimaan mun omilla Facebook-sivulla, mulla jatkuu vaan se laiton bänni. Joo, vaikka hän on ilmoittautunut presidentiksi, niin siitäkään ei kukaan, niin. Ja nälkälakossa oleva presidentti. Mutta siis mä tuun tekemään 2 asiaa vielä tässä nälkälakon aikanakin, vaikka on nälissä, eli mä tuun tuottamaan lyhyen rikosilmoituksen, joka koskee Tuomas Pöystiä. Eli tällä hetkellä Tuomas Pöysti on tämän mafiakoplian päävalehtelija. Eli Sauli Niinistöhän on raukkamainen sellainen taustatoimija, että se toimii taustalla, jotta ihmiset luulisivat edelleen sitä kivaksi koiranrapsuttajaksi.
Ja se antaa käskytyksen tälle rikollisjärjestölle, joka tätä maata pyörittää. Ja Tuomas Pöysti, sen ei kuulu päivääkään olla oikeuskanslerina. Se on naurettava pelle, joka on vuosikausia käynyt salasta kirjeenvaihtoa valvottaviensa kanssa, vaikka sen pitäisi olla puolueeton valvoja. Rikollistoiminta, se on virkarikos. Ja nyt se omaa virkarikostaan peitelläkseen on vuosikausia sitten tapellut salatakseen julkisia asiakirjoja. Tätä törkeämpää ja selvästi rikollista toimintaa ei enää voi olla Suomessa, ja sitä toteuttaa meidän muka ylin laillisuusvalvoja, joka on Sauli Niinistön junailema jätkä, joka on junailtu siihen sen takia, koska Sauli Niinistö junailee meille, se nimittää siis perustuslain 102 pykälän perusteella ylimmät korkeimman oikeuden ja korkeimman hallinto-oikeuden tuomarit, jotka aina leipoo tämän koplan tuomarit. Yksikään tuomari ei joudu ikinä virkarikoksista mihinkään vastuuseen, eikä tämän koplan kukaan verkoston jäsen mistään törkeistä prosessipetoksista, virkarikoksista, ei edes murhista. Koska korkeimman oikeuden tuomarit nimittää Niinistö, samaan aikaan Niinistö, jolle ei kuulu edes tuomiovaltaa Suomessa, käskyttää sanomalehdissä käyttää ylintä tuomioistuinvaltaa laittomasti sanomalehdissä, vaikka sen ei kuulu käyttää sitä missään. Samaan aikaan poliisit tässä verkostossa estää tutkintaa. Jukka Rappe, joka on junailtu tähän näiden toimittajien jahtaamiseen, se on yksi pääkonna. Se on ollut mukana tämän tekojeesuksen rikoskoplan päätoteuttamisen rikosten peittelyssä 20 vuotta ja valehtelee vanhentuneeksi rikoksia, mitkä jatkuu sen Ruohosenkin rikokset tällä hetkellä. Ja tämä jätkä junaillaan niin kuin leipomaan sitten totuutta paljasta. Kerrankin kun Hesarin toimittajat paljasti sen viestikoekeskuksen toiminnan, joka oli kansalliselle tärkeä uutinen, niin se junaillaan samana päivänä sit rikostutkinnasta, siis sen Hesarin julkaiseman uutisen ilmoituspäivänä, tulee toitottamaan Sauli Niinistö, joka ei myöskään ole poliisi, mutta se yllättäen tulee toitottaa, että alkaa rikostutkinta. Tästä kaikesta näkyy, ja sitten se äkkiä huomasi sen mokansa, kun se niin suuttui siitä, että hänen valtakunta rapisee, tämä virkamafia-valtakunta, niin siltä tuli kiire, niin se oli niin vihainen, että se ei tajunnut, että sen pitäisi pysyä siellä käärmeenä taustalla, niin se näytti käärmeenpään, ja sitten se äkkiä häipyi takavasemmalle, mutta se paljasti itsensä. Mä tuun paljastamaan Sauli Niinistön todelliset kasvot tälle valtakunnalle. Sauli Niinistö on ollut velkuuttamassa Sanna Marinin, Tuppuraisen, Henrikssonin, näiden 134 valehtelevan kansanedustajan ja Tuomas Pöystin kanssa tätä maata 130 miljardilla eurolla tuhoamassa meidän itsenäisyyttä, mikä on valtiopetos rikostoimintaa. Ja kaikki se perustuu ihan tämän valtiosääntömme tahalliseen rikkomiseen. Eli meillä ei voi yksikään toimia sopimuksella poistaa mitään valtaoikeuksia Suomessa eikä muuttaa niitä EU-virkamiesten oikeuksiksi. Ja sen mä oon hyvällä juridiikalla osoittanut ja on sen puolesta myös nälkälakossa, eli itsenäisyyden puolesta. Tässä on meidän lippu. Tätä kannattaa kaikkien heiluttaa, ja itsenäisyyden puolustaminen ja suomalaisuus, sen pitää olla mediaseksikästä jatkossa, ja mä tuun huolehtimaan siitä, että joka kansalainen saa taatusti kansanomaisella tavalla esitettynä tämän paketin, että ei tarvii olla juristi koulutettu, että ymmärtää, mitä mä puhun tästä valtiosääntöpetoksesta. Me ollaan kaikki ihmisiä, Sauli Niinistö ei ole rikoksentekijänä yhtään niin kuin yläpuolella. Että mä vaadin, että sen rikokset tutkitaan ja koko tämän kopla, että ne joutuu sinne sörkkään. Niiden paikka on siellä, eikä meidän veronmaksajien kustannuksella tekemässä näitä rötöksiä valtamedian avustuksella. Joo. Ja sen takia, kun kukaan ei pysty kyseenalaistamaan mun tätä juridiikkaa ja näitä dokumentteja, mitä mä oon kerännyt 90-luvulta asti juuri sen takia, että tämä helvetillinen kärsimys, mitä mä oon joutunut tämän mafian kyllä perheeni kanssa kärsimään, että joka talo on tuhottu, mutta on haukuttu sadalla eri tavalla maineni mustaamiseksi. Mun työsuhde on irtisanottu äitiyslomalla laittomasti, mun irtisanottu perustetta, mun lasten päälle yritetty ajaa, meitä on velkuutettu. En mä tuota helvetin esiin. Eli mä jalostan tämän kärsimyksen semmoisen pakettiin, että ei jää kenellekään epäselvää, että tämä virkamafia-verkosto on olemassa juuri sellaisena, mitä mä oon kuvannut virkamafia.fi-sivulle ja linkittänyt todisteet. Ja esitän Jaanalla asiaohjelmassa tässä sun ohjelmassa, miekkareissa, joka paikassa ja nyt myös englanniksi ja kaikilla kielillä, että mä tulen
tekemään sinnikästä työtä, että kansainvälinen media huomio saadaan tälle Suomen tilanteelle, että kuinka niitä on kusetettu kaikki nämä vuodet, että Suomi on oikeusvaltio, vaikka se on kulissi, ja nyt kun niiden kulissit heiluu aika kunnolla, niin ne ainoa tapa, millä tämä valta, media ja virkamafia, Sauli Niinistön kopla, yrittää onnettomalla tavalla puolustautua, ne on nyt poteroissa hiljaa, kun niillä ei ole mitään sanottavaa. Mä pystyn esittämään kaiken tässä julkisuudessa kameroille, mutta ketään ei tule, vaikka mä oon kutsunut poliisit tänne, että tulkaa Janalla asiaa tänne ohjelmiin keskustelmaan juridiikasta, esittää minkä takia te väitätte noin, mihin se perustuu, ei ole ketään näkynyt. Joo, ja siis mä haluan sanoa sen verran, että nämä kaikki tehdään teidän silmien alla. Siis ne todisteet on olemassa. Uskokaa teitä itteenne, koska te luette vaikka EU-parlamentin päätöksiä eduskunta niin kuin täältä sivuilta. Ne on ihan luotettavia lähteitä. Et jos te niin kuin sanotte jotain semmoista, että no ei toi voi olla paikkaansa pitävä, niin meillä on kyllä todisteita tuolla esimerkiksi just tästä koronasysteemistäkin, että EU on päättänyt, että ne aikoo perustaa tukirahaston näille, jotka on saanut haittavaikutuksia, ja niitä haittavaikutuksia on EUn tilastoissa yli 1 000 000. Ja nyt ne on taas tilannut kolmannen rokoteannoksen niin kuin tuonne noin, niin sekin löytyy EU-parlamentin sivuilta. Sieltä vaan tutkimaan, että menkää, siis te ette tarvii olla asiantuntijoita. Ihan normaali ihminenkin pystyy selvittämään näitä. Ja sit samoja juttuja, mitä Jaanalla on tuossa noin, niin te näette kyllä ne Iltalehdissä. Kyllä ne niistä uutisoi, mutta ne on hyvin pientä siihen nähden, että kun Sanna Marinin otsatukka menee aina ykköseksi. Ja sit se, mä oon kerännyt valtavan materiaalin tästä koronakusetuksesta. Tämä on globaali törkeä petos, eli ne kaikki tilastot on vääristetty. Valehtelun näkee ihan vertaamalla, mitä lukee. Mä oon ottanut kuvakaappauksia THL:n sivusta iltaisin jo pitkän aikaa. Ja oon ottanut kuvakaappauksia erilaisista uutisista, kuinka se valhe muuttuu ja kuinka naurettavaa se valehtelu on. Ja tämä kaikki väitetysti, että rokottamattomat on haitallisia, rokottamattomat muka täyttää sairaala, että siellä on vain rokottamattomia, niin se perustuu siihen kusetukseen, että kun THL:n sivulla on tietoa, että rokote, jos sä mietit, jos sun tuotetaan vaikka rotamyrkkyä, niin ei se vasta 3 kuukauden päästä pysty oirehtimaan, vaan se heti rupeaa, niin kuin, että sä kuolet kohta puoleen. Eli ne rokotehaitat tulee tietenkin silloin, kun sen tuikataan se vieras aine. Niin siellä THL:n sivulla lukee, että ne tulee tuntien, päivien ja ihan lähiviikkojen kuluessa. Ja koko ajan, kun niitä rokotehaittoja tulee niin pirusti, ne hilaa sitä aikajanaa. Eli rokottamattomiksi tilastoidaan härskisti 3 viikon säteellä kaikki piikityshaitan saaneet. Eli ei täällä sairaalassa mitään rokottamattomia ole, vaan ne on juuri sen piikkihaitan saaneita ihmisiä, jotka valehdellaan rokottamattomiksi. Mm. Ja Asko Järvinen sanoi julkisesti tiedotusvälineissä, että jopa ne, joilla on niin kuin koronadiagnoosi tullut niillä epäluotettavilla testeillä, ja ne jää vaikka kuukauden päästä rekan alle, niin sekin tilastoidaan, siis se auton alle jäänyt henkilö, että se on niin kuin kuollut muka koronaan, vaikka ei todellakaan ole. Ja mä tuun siis myöskin Tuomas Pöysti, kun nyt tämä koronapassiasiahan on myöskin ihan rikollistoimintaa, eli se ei perustu lakiin. Tietosuojavaltuutetunkin näissä kannanotoissa on ollut, että nämä rokotteethan on terveydentilatietoja. Meillä on potilastietolaki, laki potilaan oikeuksista. Meillä on salassapito rikokseksi säädetty se, että joku levittelee niin kuin terveystietoja. Niin ne on rikollista toimintaa, että ne törkätään passia, se on heiluttelee, että sieltä ehkä pääse. Se on, meillä on yhdenvertaisuuslaki, meillä on perus- ja ihmisoikeudeksi säädetty yhdenvertaisuuden oikeus, joka tarkoittaa, että on kiellettyä ihan niin syrjintäperusteet ovat niin kuin yhtä samassa asemassa. Meillä on rotu, ihonväri, uskonto, kansalaisuus, etninen alkuperä, mielipiteen vapaus ja terveydentila on syrjintäperusteita. Niiden perusteella ei ketään voi asettaa eriarvoiseen asemaan. Sitten meillä on tartuntatautilaki, se on tämän virkamafian säätämä. Ajatelkaa, siinä on rajan ylikään, ei tarvitse ottaa niitä nenätestejä, jos sä oot diplomaatti, virkamies, tulet tekemään jotain infrastruktuuriin liittyvää. Infrastruktuuriin liittyy myös patsaat, eli vaikka patsasta puhdistamaan joku virkamies, niin sen ei tarvitse ottaa nenätestejä, mutta sitten kaikkien muiden, että olisi tauti, joka ei tartu virkamiehiin tai diplomaatteihin, tai ei tartu syödessä junassa. Että tämä on niin järjetöntä, tai että VR kuuluttaa siellä, että täällä on maskipakko, joka perustuu VR:n matkustussääntöön, ja VR ei ole eduskunta. Ne ei voi säätää yhtään maskipakkoa tähän maahan.
että tämä on niin posketonta, kun tämä laillisuusperiaate on loppunut, että kun meillä on säädetty perustuslain 2 pykälän 3 momentissa, että kaiken julkisen toiminnan pitää perustua lakiin, ei käytäntöihin, ei kenenkään mielipiteeseen, ei VR:n matkustussääntöön, joka ei ole laki. Meillä ei voi olla mitään maskipakkoa, mikä perustuu VR:n matkustussääntöön, eikä mitään junavaunuja erikseen niin kuin apartheid-systeemissä ja rokottamattomille. Ja nämä väitetyt että rokottamattomia tartuntajutut on ihan huuhaata. Se maski on huuhaata. Mä oon esittänyt sen, vertauskuva, että jos sulla on valkoiset puuvillakalsarit, pieräiset siihen, taatusti haju tulee. Sitten sulla on se valkoinen, laitat vaikka ne kalsarit tähän näin tai sen maskin. Niin, sul menee ylhäältä, se on auki täältä, joka paikasta alhaalta, ei se auta mitään, se on täyttää niinku, tämmöistä niinku siinä keisarin uudet vaatteet. Ja sitten, kun tämä laki puuttuu, niin kukas värvätään taas kehin? Tämä Suomen paras valehtelee, tämä huonoin itse asiassa, tämä Tuomas Pöysti. Yllä, eli meillä on tartuntatautilaki, jossa ei ole säädetty mahdolliseksi työnantajille pakottaa työntekijöitä rokotepassia ottamaan eikä rokotteita ottamaan. Ja se laki puuttuu. Tuomas Pöysti kertoo sanomalehdessä Hesarissa, siellä mikä ei uutiso meidän oikeita asioita, niin Hesarissa, että tämä vaikka lakia ei ole olemassakaan, että siellä laissa on siis aukko, siellä on tyhjää siinä kohtaa, ei ole säädetty mahdolliseksi pakottaa näitä rokotepasseja eikä yhtäkään työntekijä ottaa minkäänlaista rokotetta, niin hän voisi ylimpänä laillisuusvalvojana keksiä omasta päästään, niin kuin, että se voisi olla mahdollista silti nämä pakot. Ja sen takia, kun hän voisi niin kuin tulkita, että se on mahdollista, mutta hän väittää tulkitsevansa siis olematonta lainsäädäntöä. Ihan kuin siinä keisari, se on varsinainen keisarin uudet vaatteet valehtelija. Ja meillä harkintavalta laillisuusvalvojalla ei kata tietenkään lainsäädäntövaltaa. Hän on ilmi selvästi valehteleva virkamafia tyyppi, joka valehtelee, että voisi käyttää niin kuin tulkintavaltaa eli harkintavaltaa ohi kirjoitetun lainsäädännön olemattomaan lakiin. Tulkita olematonta lakia niin kuin tulkita, että se olisi olemassa, vaikka ei olekaan. Ja lakia voi tulkita ainoastaan lain sanamuodon mukaan, eli sen kirjoitetun tekstin perusteella. Ja tiettyjä, että jos termi on joku, niin sä et voi keksiä, että se tarkoittaisi jotain muuta, voidaksesi päästä poliittiseen tavoitteeseen. Ja nyt me ollaan tilanteessa, missä lakia ei ole edes olemassa. Ei meidän ylin laillisuuden valvojana toimii henkilö, jonka pitäisi pidättää välittömästi tämän haastattelun jälkeen. Vaadin Tuomas Pöystin pidättämistä ja tuun nälkäisenä ihmisenä tänään kirjoittamaan rikosilmoituksen Tuomas Pöystistä. Yhtykää koko Suomen kansa siihen, se ukko nurin ja Sörnäisten vankilaa. Joo, ja tässä mä haluan myös sanoa, että nämä kaikki tosiaan kulminoitu. Meillä on paljon ongelmia esimerkiksi lastensuojelussa, mistä oli Juha Korhosen niin kuin broadcastissa eilen. Meillä on ongelmia myös vammaisten niin kuin huollossa, eli näissä kaikissa asioissa niin nämä kulminoituu siihen, että meillä on niin kuin valtava virkamafia-verkosto täällä näin menossa, ja ne pitää saada alas. Se on meidän yhteinen vihollinen. Sitä varten me taistellaan täällä, ja meidän täytyy kaikkien yhdistyä tämän asian kanssa. Et niin kauan kuin te ette tajua siellä kameran toisella puolella, että sensuuri on virkamafiaa, ne viranomaiset, ketä siellä päättää, on virkamafiaa, niin kauan meillä on edelleen tämä tilanne. Ja ne, jotka ei toimi, niin mä suosittelen alkaa toimia, koska nyt se on meidän yhteinen vihollinen. Tämä ei tule muuttua ja täällä on ihmiset tosi paljon uhreja ja niille on pakko antaa apua ja sitä me tehdään täällä duunissa. Me haetaan oikeutta, me haetaan sitä demokratiaa. Jos te haluatte demokratiaa ja itsenäisyytenne takaisin, niin oikeasti yhtykää tähän taisteluun. Tulkaa moikkaa. Meillä on näyttöä teille kanssa. Ja missään Kiitos. Maassa, jossa ei ole sananvapautta, ei ole myöskään demokratiaa. Mm. Silloin me ollaan sellaisessa maassa, mitä johti muun muassa Joseph Stalin, tunnetuin seurauksiin, eli voi tapahtua mitä vaan kauheita. Ja minä olen siis tavannut henkilökohtaisesti paljon virkamafian uhreja, vanhuksia, lapsia, miljonäärejä, miltä on kupattu koko omaisuus. Eli tämä virkamafia-verkosto on tuottoisa bisnes, tässä liikkuu miljardit. Ne pystyy tämän verkoston avulla ihan rikollisella toimella hankkimaan miljardien rikoshyödyt. Sama pätee tähän koronarokottamiseen, eli rikoshyödyt käärii nämä lääkejätit, mitkä vääristelee niiden tutkimustuloksia. Tehdään tämmöinen globaali harha. Eli mä oon paljastanut sen Juha Ruohosen tämmöisen kultin, missä se mies esiintyi Jeesuksena ja sai kupattua uhrilta rahaa. Se oli tehnyt kirjalliset aivopesuohjeet. Ja ihan samalla tavalla
nyt on kirjalliset aivopesuohjeet tässä koronassa, jotta tämä, ei tässä ole kysymys ihmisten terveyden suojelemisesta, vaan virkamafia rikollisverkoston tavoitteiden toteuttamisesta härskellä keinoilla, täydellisellä sensuurilla, estämällä kokonaan normaali tiedottaminen rokotehaitoista. Me eletään maassa, jossa lääkäreitä irtisanotaan sananvapauden puolustamisen takia ja sen takia, että ne uskaltaa puhua niistä faktoista. Eli kaikki taisteluun tarvitaan tällä hetkellä tähän itsenäisyyden puolustamiseen, jotta tässä on siis hankkeena se, että meistä tehdään liittovaltion osa, budjettivalta ja kaikki vallankäyttö siirretään EU:lle. Ja meidän ei tarvitse vaatia, että Suomi irti EU:sta, vaan me emme ole koskaan tulleet laillisesti EU:n osaksi. Ja se sopimus, joka on syntynyt meidän valtiosääntöä rikkoen, niin juuri siksi se ei sido meitä suomalaisia. Yksikään velkuutusäänestys ei sido. Ja sitä mä tuun paukuttaa pöytään. Mä vapautan tämän Suomen kansan velkaorjuudesta, mitä tämä virkamafia elitisti kerho on tälle junailu. Ja sen jälkeen mä tuun vaatimaan, että Sauli Niinistön, Tytti Tuppuraisen, Sanna Marinin, Tuomas Pöystin, Anna-Maja Henrikssonin, Maria Ohisalon ja jokaisen tämän koplan jäsenen omaisuus konfiskoidaan, kaikki niiden talot ja kaikki, ja ne käytetään vahingon korvauksiin näille uhreille, jota ne on riistäneet kaikki nämä vuodet ja Suomen kansaan. Ne on aiheuttanut valtavat vahingot yksittäisille ihmisille ja sitten tälle koko Suomen kansalle. Ja meillä on perustuslaki, mikä säätää, että ne on siitä henkilökohtaisessa vastuussa. Ihan joka eurosta korvausvastuuta. Nyt Suomen kansa toteuttamaan sitä. Joo, sen verran kysyn. Kiitos näistä tiedoista ja näköjään juttua riittäisi pidemmällekin, mutta nyt ei tämä mun aika riitä, mutta mä aloitin tämän kysymällä siitä nälkälakosta. Sä sanoit, että me, onko teitä enemmän kuin yksi nälkälakossa? Meillä on siis täällä Porvoosta kävi nainen, se tuli polkupyörällä 50 kilometriä, oli täällä monta päivää meidän kanssa, mutta joo, hän lähti. Ja sitten meillä on siis poliisi, jolla ilmoittautu, poliisi on mulle ilmoittanut siis, että joku mies on sinne lupahallinto ilmoittanut, hän jää tukilakkoillaan paikkakunnalla. Sitten mulla on kirjallisesti ilmoittanut 4 henkilöä, mitkä on jäänyt. Siis eri, et ku, ja sitten meillä oli alun perin oli 2, mutta ne ei siis pystyneet ryhtymään tähän. Tämä on vapaaehtoistoiminta, että ymmärrän, ei ketään pakoteta tähän. Tämä on sen verran raju toimenpide, tässä ollaan siis ihan henkemme kaupalla. Et mullakin on vakavia sairauksia toistaiseksi. Olo on ollut siis kohtalainen, mutta että me olemme ilman ruokaa. Ja me olemme sen takia ilman ruokaa, että me saadaan tämän. Ajatelkaa, me eletään mukaan oikeusvaltiossa, missä 20 vuodessa ainoa tapa saada oikeutta on ryhtyä nälkälakkoon. Joo, sen pitäisi herättää kaikki. Joo, kiitos näistä. Tämä riittää tältä erää. Olipa upeaa käydä täällä. Ja...